Se olisi Lyytikäisen Juho tässä, tervehdys, eli kristallipuolen puheenjohtaja. Tänään mun olisi tarkoitus kertoa teille ekasta, eli edustuksellisesta kansanäänestyksestä. Meidän kotisivulta tämä löytyy täältä, kun menee tähän kristallipuolue ja eka. Ja sitten pitää vielä klikata täältä, että lue lisää. Eli täällä on tämmöinen pitkähkö kirjoitus tästä uudesta poliittisesta järjestelmästä, uuden ajan demokratiamallista. Mä haluaisin kertoa teille tämän tämmöisen esitelmän muodossa, niin avataan se tähän näin. Elikkä eka, niin se tulee todellakin sanoista edustuksellinen kansanäänestys. Ja mitä se sitten tarkoittaakaan, niin lähdetään käymään ekaksi vähän sitä läpi tässä näin. Että ensinnäkin toi, mitä on yleensä edustuksellinen demokratia, niin tämä edustuksellinen demokratia, niin se on se, mitä meillä nyt on käytössä. Ja meillähän on toi eduskunta, missä on 200 kansanedustajaa siellä istumassa ja tekemässä päätöksiä meidän puolestamme. Niin meidän on hyvin helppo todeta, että noilla 200 edustajalla, niin niillä on niinku väistämättä niinku hyvin kapea osaaminen, kun aletaan miettiä, että mitä kaikkia asioita heidän tulee siellä päättää. Ja voidaan myös niinku miettiä sitä, että jos haluaa tuonne niinku kansanedustajaksi päästä, niin pitää hyvin pitkälti myötäillä tämmöisen suurten massan mielipiteitä. Niin käytännössä sitten, niinku, ja sit kun mietitään, että mikä muokkaa meidän niin kuin suurten massan mielipiteitä, niin on sitten media, niin hyvin pitkältihän sitten noi meidän kansanedustajatkin ovat väkisinkin tuon valtamediakoneiston ohjaamia. Tiesivät hän sitten sen tai ei. Ja mikä tässä edustuksessa demokratiassa on myös niin kuin hyvin ikävää, että tätä on puoluekurilla tosi helppoa hallita. Eli käytännössä, jos on semmoinen taho, joka haluaisi hallita meidän poliittista päätöksentekoa, niin hänen tarvitsisi vain hallita meidän poliittista johtoamme, näiden puolueiden johtajat. Että taho voisi järjestää vaikka semmoisia ihmeellisiä kansainvälisiä kokouksia tuolla suljettujen ovien takana, missä olisi ehkä juhlat ja siellä sitten salaa sitten ehkä huumattaisiin näitä päättäjiä ja saataisiin nämä päättäjät tekemään semmoisia asioita, millä heitä sitten voidaan kiristää jatkossa. Niin tämä sitten tuo sen, että nämä poliittiset päättäjät olisivat sitten helposti sitten niin kuin myöskin uhkailtavissa. Eli kyllähän tämä niin kuin kiristysuhkailu, lahjonta niin toteutuu niin kuin yllättävän helposti tässä meidän yhteiskunnassa ja varsinkin tässä edustuksessa demokratiassa. Ja tämä puoluekurilla hallintahan tarkoittaa sitä totta kai, että kun sieltä sitten tämmöinen rivikansanedustaja haluaisi kuunnella enemmän oman tunnon ääntä kuin sitä puolueen johdon määrittämää tapaa toimia, niin sieltä tulee sitten nämä kurinpidolliset toimenpiteet, jopa niin kuin puolueesta erottamiset, mikä sinänsä on niin kuin täysin meidän perustuslain vastaista, mutta kun eihän meillä ole sitä perustuslakituomioistuinta sattuneista syistä, niin sitten tämä niin kuin laittomuus saa siellä rehottaa koko ajan. Tosissaan tämä meidän edustuksellinen demokratia on myös hyvin helppo korruptoida, koska siellä on vaan tuo 200 henkilöä päättämässä ja heidätkin sitten opastetaan siellä, että sitä helpommalla pääset kuin mitä niin kuin helpommin vaan noudattaa sitä puolueen johdon määrittämää linjaa. Tämä edustuksellinen demokratia, niin tämähän on niin kuin sen virkamieskoneiston ohjaama ja myöskin loppareiden ohjaama. Eli loppareitahan näitä suuryritysten edustajia juoksee siellä eduskunnassa vähän väliä kertomassa, että mitä näiden eduskuntapäättäjien pitäisi tehdä. Ja jos he eivät niin toimi, niin sitten on ihan turha odottaa sitä rahoitusta myöskään niin kuin seuraavaa vaalikampanjaa tai sitten sitä pyöröovimekanismilla toimivaa uutta virkaa sitten tämmöisessä suuryrityksessä. Ja niin kuin tuossa alkuun sanoin, niin tämä niin kuin edustuksessa demokratiassa, niin näillä niin kuin kansanedustajilla tai kansanedustajaehdokkailla, niin tämä massamielipiteen seuraaminen niin takaa sitten sen suuremman kannatuksen. Niin tämä on silleen pikkasen ikävä toimintamalli myöskin. Että tämä ei niinkään kannusta seuraamaan sitä totuutta, vaan kannustaa vaan seuraamaan sitä, että mitä muut ajattelevat suuressa määrin.
Ja edustuksen demokratiassa tavallisella kansalaisella, niin sen, silloin se yksi ääni käytettävissä aina sitten niin kuin vaaleissa. Ja niin kuin todella tuntuu sillä kansalaisella, että on tämä nyt aika pieni mahdollisuus vaikuttaa sitten tähän varsinaisen politiikan tekoon. No, sitten toinen tämmöinen niin kuin demokratiamalli on sitten suora kansanäänestys, mikä on jo pikkasen parempi. Mutta sitten tässäkin me voidaan miettiä silleen tätä suurta kuvaa, että minkä verran niin kun ihmisiä ohjaa tuo massamedia ja miten suuri on tämmöinen niin kun massamielipide. Eli tässäkin kun me ollaan nyt katsottu, miten media on rummuttanut tuota vaikka koronaa tai vaikka tätä Venäjä-pelkoa, niin todennäköisesti se on niin kun hyvin paljon vääristänyt sitä niin kun mielipidettä johonkin tiettyyn suuntaan, tämä niin kun jatkuva median pelottelupropaganda, ja kun media kumminkin niin kuin johtaa siellä se iso raha, niin voidaan sitten miettiä näitä suoran kansanäänestyksen tuloksia kanssa, että miten kohdallaan ne ovat. Että jos meillä olisi semmoinen moniääninen media, joka toisi niin kuin näkökulmia eri niin kuin puolilta esiin tosi laaja-alaisesti, niin sittenhän tämä olisi niin kuin tosi upea juttu, että kysyttäisiin sitä niin kuin suoralla kansanäänestyksellä kansan mielipiteitä. Ja siltikin mä koen, että suora kansanäänestys olisi parempi kuin tämä nykyinen malli. No tässä on kanssa se, että jokaisella kansalaisella on maksimissaan yksi ääni käytettävissä, mutta se on paljon useammin käytettävissä kuin tuossa suorassa demokratiassa. Mutta siltikin se yhden äänen osuus, niin se on sinänsä niin kuin aika pieni. Että siinäkin se kansalaisen niin kuin mahdollisuus vaikuttaa, niin se tuntuu aika pieneltä. Totta kai sillä jokaisella äänellä on väliä ja ainahan niitä pystyy sitten niin kuin sinänsä sitä omaa mielipidettään esiin tuomalla pystyy vakuuttamaan muita, että saa niitä lisää ääniä sille omalle mielipiteellensä. Ja suoran kansanäänestyksen ongelma on se myös, että yksittäisinä henkilöinä meidän on hyvin vaikea tietää kaikista kaikkea. Että totta kai näissä äänestyksissä tulisi sitten niin kuin vaikka minkälaista kannanottoa, ja se on kumminkin loppupeleissä aika pieni se kansanryhmän osuus, mitä oikeasti kiinnostaa selvittää hyvin laaja-alaisesti, mitä meidän yhteiskunnassa tapahtuu. Eli tämä olisi semmoinen niin kuin, no, aika karkea otanta tuosta niin kuin kansan niin kuin todellisesta tahdosta, tämä suora kansanäänestyskin. Mutta sitten nämä kaksi asiaa, niin nämä on yhdistettävissä tämmöiseksi edustukselliseksi kansanäänestykseksi. Ja tätä voisi kutsua myös uuden ajan demokratiajärjestelmäksi. Ja lähdetään avaamaan sitä. Eli tässäkin jokaisella äänestäjällä olisi yksi ääni käytettävissään per äänestettävä asia. Ja sitten jokaisen ääni on läpinäkyvä. Ja tässä on semmoinen juttu, mitä tämä tarkoittaa sitä, että aina kun joku henkilö äänestää jotakin, niin on sitten niin kuin nähtävissä, mitä tämä kyseinen henkilö on äänestänyt. Ja tähän palataan vielä myöhemmin, muistaakseni tässä esitelmän loppuvaiheessa. Ja jokaisesta äänestettävästä asiasta, niin siitä voi äänestää itse tai voi valtuuttaa sen oman äänensä jonkun toisen käyttöön. Ja tämä on sitä niin kuin edustuksellista suoraa demokratiaa. Ja näitä valtuutuksia, niin niitä voitaisiin antaa osa-alueittain, minkä käymme kohta läpi. Ja nämä valtuutukset, niin ne voisivat myös ketjuuntua. Ja mitä tämä kaikki nyt tarkoittaa? Anteeksi, ennen sitä käydään vähän teknistä puolta. Eli tämä eka, niin tämä olisi tämmöinen verkossa toimiva sovellus, joka olisi vahvan tunnistautumisen sovellus esimerkiksi pankkitunnuksilla. Ja tämä olisi avoimen koodin järjestelmä, eli taisi kaikilla sitten, niin kuin, ketkä sen vain osaa, niin tarkastettavissa, että niin kuin todellakin tämä järjestelmä antaa totuudenmukaisia tuloksia. Ja tämä olisi otettavissa heti käyttöön, tietenkin sen jälkeen, kun tämä on kehitetty, että tämä niin kuin kehitystyö ei kummiskaan olisi mikään kovin vaikea tässä. Ja tähänkin palaan myöhemmin vähän lisää. Mutta sitten nyt mennään siihen havainnollistavaan kuvaan. Elikkä tässä tämän näkee, että meillä täällä vasemmassa laidassa, niin täällä on henkilöitä. Nämä on näitä äänestäjiä, kansalaisia.
Ja kuvitellaan, että on niin kuin vaikkapa joku äänestettävä asia, vaikka itsemääräämisoikeuteen liittyvä. Että saako vaikka hoitohenkilökunta itse päättää siitä, että rokottautuvatko vai eivät, ja saako tällä olla merkitystä siihen, että saavatko he toimia siellä terveydenhuollossa. Niin se voisi olla silleen tämmöinen tässä tämä esimerkkikysymys, ja henkilö yksi, niin se voit olla vaikka sinä siellä. Ja näitä henkilöitä on niin paljon kuin Suomessa on äänestysikäisiä henkilöitä. Niin tämä henkilö voisi valita, että okei, tämä on kyllä niin selkeä kysymys, tämä äänestettävä asia, että hän haluaa kyllä siitä niin kuin ihan itse äänestää. Ja painaa siellä silleen, että kyllä, että mä haluan, että tämä itsemääräämisoikeus ja oikeus työhön säilyy tällä kyseisellä henkilöllä. No kuitenkin sitten meillä on tämmöinen henkilö kaksi täällä näin, jota ei oikeasti kiinnosta pätkän vertaa silleen, no, politiikka yleensä tai joku tietty asia. Otetaan nyt vaikka sama tämä esimerkki. Että hän ei niinku ymmärrä oikein kunnolla tuota itsemääräämisoikeutta. Mutta sitten hän tietää kumminkin, että tämä henkilö yksi, että taisi niinku aika kova luu sille, että aina kun tämä henkilö kaksi on sattunut kuuntelemaan tämän henkilön yksi mielipiteitä, niin niissä on ollut aina semmoinen selkeä logiikka mukana ja vielä se sydämestä käsin toimiminen myöskin. Niin tämä henkilö kaksi voikin valtuuttaa tämän henkilön yksi, että aina kun tämä henkilö yksi äänestää, niin tämä henkilön kaksi ääni on tämän henkilön käytettävissä myös. Ja tämä malli toimisi siten, että täällä niin kuin nämä jokainen äänestettävä asia jaetaan tämmöisiin erilaisiin lohkoihin. Eli tämä henkilö kolme voisi olla sen verran enemmän kartalla tässä esimerkin omaisesti, että hän tietäisi, että tämä henkilö yksi tietää terveydenhuollosta paljon, henkilö vitonen energiasta ja henkilö kuusi vaikka ulkopolitiikasta. Niin hän voisi sitten valtuuttaa sen oman äänensä silleen osa-alueittain. Eli aina kun tulee niin kuin johonkin tiettyyn osa-alueeseen liittyvä äänestys, niin sen osa-alueen henkilö sitten saisi tämän henkilön äänen käyttöön. Toivottavasti pysytte kartalla ja luulen, että pysytte. Niin tässä niin kuin pähkinänkuoressa tässä niin kuin jakautuisi sitten on tämmöisiä isompia osa-alueita, vaikka talous, ja sekin voidaan vielä pilkkoa niin kuin pienempiin osa-alueisiin, jos haluaa niin kuin kunnolla tehdä tämmöisen kartoituksen itsensä kanssa, että ketä haluaa niin kuin missäkin vaiheessa, kenelle haluaa antaa sen äänensä. Ja sitten koska tahansa taisi niin kuin myös niin kuin purettavissa myöskin se valtuutus. Eli jos näkee silleen, että ei hetkinen, toi henkilö, johon mä aiemmin luotin äänestyksessä, nyt se äänestikin täysin niin kuin mun omia arvoja vastaisesti, niin mä voin sitten purkaa sen valtuutuksen ja ottaa siihen jonkun toisen, tai sitten äänestää itse niistä asioista. Pähkinänkuoressa tämänlainen järjestelmä. Ja ekassa tosissaan niin sinne luotaisiin tähän verkkosovellukseen, niin sinne luotaisiin tähän sovellukseen jokaiselle oma profiili, jonne voi sitten kommentoida ja perustella mielipiteitään äänestettävistä asioista. Ja sitten tässä sovelluksessa niin ne mielipiteet, jotka saavat eniten näitä valtuutuksia ja myöskin eniten tykkäyksiä, niin ne ovat sitten sovelluksesta helposti löydettävissä. Eli kun sinne tulee näitä mielipiteitä vaikka puolesta ja vastaan, niin tämmöiset niin kuin henkilöt, jotka tykkäävät lukea argumentteja niin kuin, no juuri niin molemmilta laidoilta, niin saa helposti ne sitten sovelluksen kautta esille ja saa sitten sen perusteella niin kuin mietittyä silleen, että ei hetkinen, että nyt mä alan niin kuin hahmottaa itse paremmin tämän kokonaisuuden, niin nyt mun on helpompi joko äänestää tästä itse tai sitten valita se henkilö, kuka on tehnyt parhaat perustelut tuosta kyseisestä aiheesta. Tai sitten valtuuttaa vain kaverinsa, kenen tietää, johon voi luottaa. Ja sitten sovelluksessani oli semmoinen juttu, että vain profiiliin, omaan profiiliin voi kommentoida. Eli taisi tämän ihan selkeä trollauksen esto. Mutta sitten jos näkee silleen sieltä niinku, vaikka sieltä vastapuolelta jonkun semmoisen kommentin, mihin haluaisi niin kuin itsekin niin kuin kommentoida, niin sen voi sitten niin kuin tämän kommentin, tämän vastapuolen tai oman puolen kommentin niin kuin kopioida kautta tägätä sinne omaan profiiliinsa. Ja siellä omassa profiilissa sitten kommentoida.
Ja tällä tavalla sitten pysyisi niin kuin tosi nätisti, siistinä noin niin kuin ihmisten omat seinät. He pystyisivät täysin määritellä sen, että millainen on se heidän oma seinänsä kautta profiilinsa ulkoasultaan. Ja tämä tosissaan on tosi helppo toteuttaa tämä järjestelmä. Ja mikä tässä olisi tosi upeata, niin tämä voitaisiin ottaa heti käyttöön tämän meidän nykyisen demokratiajärjestelmän rinnalle. Eli se olisi vain tämmöinen suuntaa antava työkalu ja totta kai se olisi myöhemmin ohjaavakin, kun se kansan viisaus ja tämmöinen niin kuin tietämys, mielipide tulee sieltä paljon paremmin esiin. Ja tämä eka, niin tämä on todella upeasti suojassa korruptiolta, koska tässä just tapahtuu se, että jos henkilö, kenen on aiemmin luotettu, niin jos hän alkaakin kääntää sitä mielipiteensä suuntaa sille, että se ei palvele enää sitä yleistä hyvää, niin hän tulee menettämään sen kansan luottamuksensa. Ja tässä ekassa niin jokaisella on myös se paljon suurempi mahdollisuus vaikuttaa, koska jos on asiantuntija tällä hetkellä, niin se oma mielipide menee tuolla vähän hukkaan, kun sen tuolla sosiaalisessa mediassa kertoo tai vaikka suorassa kansanäänestyksessäkin. Mutta tämän ekan myötä sitten, kun sattuu omaamaan semmoista kansaa palvelevaa viisautta, niin se saakin sitten paljon enemmän kuin vain sen oman äänen sille kannattelemaan. Että se voi olla, että siellä yhtäkkiä sillä omalla mielipiteellä onkin 10 000 tukijaa, ja se onkin jo aikamoinen suuri vaikutus. Eli tämä kansalainen mahdollisuus vaikuttaa kasvaa todellakin näiden valtuuksien myötä. Ja tämä alkuun on tämmöinen niin kuin rinnalla oleva järjestelmä olisi, mutta sitten myöhemmin tätä sitten voisikin miettiä, että millä tavalla tämä sitten oikeasti alkaa niin kuin nousemaan siihen rooliin, minkä mä itse näen, että tämmöisellä järjestelmällä voisi olla. Ja tosissaan tämä kansan viisaus ja tahto saadaan tällä laajalti esiin, näin ainakin itse koen. Ja tosissaan olisi helppo löytää parhaat kommentit puolesta ja vastaan äänestettäviin aiheisiin liittyen. Ja samaan aikaan tämä sitten herättää tosi paljon sitä kiinnostusta yhteiskunnallisiin asioihin, koska meille tulisi tämmöinen järjestelmä, missä on tosi helposti löydettävissä ne parhaat argumentit puolesta ja vastaan. Niitä ei tarvitsisi sen kummemmin etsiä, se olisi tosi upeaa, kun ne olisi vielä niitä kansan esille nostamia parhaita kommentteja, niin sen tietäisi silleen, että okei, nämä niin kuin nousee sieltä kansan syvistä riveistä. Ja täällä on todennäköisesti semmoista niin kuin oikeata viisautta enemmän takana kuin sitä rahan ja markkinakoneiston luomaa semmoista niin kuin valheellista voimaa. Tämä ekan sykliytyminen, niin se on yksi haaste tässä näin. Eli voidaan kuvitella henkilö A, B ja C. Eli jos henkilö A valtuuttaisi B, ja B valtuuttaisi C, ja C valtuuttaisi A, niin tämähän olisi niin kuin aikamoinen ongelma. Ja täällähän voisi tässä B alla olla silleen, että täällä voisi olla monta kymmentä henkilöä tai enemmänkin, mitkä on valtuuttanut tämän B, että me äänestämme samalla tavalla kuin B. Niin tämä on haaste, mutta nykyään tälleen tietotekniikan aikakautena taisi yllättävän helppo ratkaista tämä haaste, koska tässä voitaisiin tämä järjestelmä voisi lähettää heti, kun tämmöinen sykli muodostuu, niin varoituksen sille niille asianomaisille henkilöille, ketkä ovat tässä ylimmässä syklissä mukana. Et nyt on sykli muodostunut, että teidän on parasta purkaa se tai muuten ei mene ääniä kenellekään. Ja tämä syklihän purkautuu, kun sieltä vain yksi ihminen irrottautuu pois. Ja tässä syklissähän voi olla tässä ylimmällä tasolla jopa 10 henkilöä tai vaikka vain 2. Mutta se auttaa, kun vain yksikin siitä irrottautuu. Ja vaikka niin kun tekee silleen, että okei, tämä C ja B, niin ne ei ole osannut muodostaa kantaa, niin tämä A muodostaakin kannan, että kyllä, minä haluan äänestää tämän asian puolesta. Hän voi tehdä oman mielipiteen tai sitten niin kun taas valtuuttaa jonkun. Mutta hyvin helposti ratkaistavissa kuitenkin. No toinen juttu sitten on, mikä tässä on niinku haasteena, niin on äänestettävän asian osa-alue. Eli me voidaan kuvitella vaikka, että jos meidän pitäisi äänestää tuosta sote-mallista uudelleen.
Ja sehän niin kuin paljon liittyy terveydenhuollon rahoitukseen, niin siinähän sitten onkin sitten niin kuin kaksi tämmöistä leikkaavaa mallia tai leikkaavaa tämmöistä alaa, eli terveydenhuolto ja talous. Niin tämä henkilö A voi olla valtuuttanut B esimerkiksi terveydenhuoltoon ja C sitten talouteen, niin meillä on tämmöinen ristiriitatilanne. Mutta tämmöisessä tilanteessa voisi helposti olla tämä ohjelma. Eka on sitten itseoppiva järjestelmä. Eli tällaisessa tilanteessa tämä järjestelmä voisi kysyä henkilöltä, että okei, että kumpaa näistä kahdesta sä haluat priorisoida enemmän tulevissa päätöksissä. Jos henkilö miettii silleen, että okei, terveydenhuolto on minulle tärkeämpää kuin talous, niin sitten se olisi ihan selkeästi, että okei, tämmöisissä niinku malleissa, missä tämä niinku äänestys niinku koskee yhtä tai useampaa osa-aluetta, niin olisi sitten selkeästi tämä järjestys luotu, että millä perusteella sitten tämän henkilön niinku ääni sitten valtuutetaan eteenpäin. Ja nyt mä haluaisin varmaan kertoa siitä avoimuudesta, kun se ei tullutkaan tässä näin. Eli tämä avoimuus on tuossa järjestelmässä tosi tärkeää myöskin, että kaikki nämä äänet on sieltä niin kuin laskettavissa tai silleen todennettavissa. Ja tämä on ihan sen takia, että ei ole olemassa vielä mitään tämmöistä sähköistä äänestysjärjestelmää, mikä olisi täysin vedenpitävä tämmöisille hyökkäyksille tai kautta korruptiolle, kautta viruksille. Niin kun tässä tehtäisiin avoin tästä äänestyksestä, niin se olisi sillä niin kuin kaikkien todennettavissa, että kyllä mun ääni kanavoituu tuolla aivan oikein. Ja se avoimen koodin järjestelmä myöskin, että isommassa mittakaavassa se olisi myös täysin katsottavissa, tarkastettavissa. Ja tietenkin nyt mietitään sitä äänestyssalaisuutta, että ei hemmetti, että mitä tapahtuu sillä äänestyssalaisuudella. Mutta sitten me voidaan miettiä, että minkä verran yleensä niinku salaisuudet kuuluvat enää tämmöiseen uuteen aikaan, että miksi meillä pitää olla niitä salaisuuksia. Miksi me ihmisenä uskalletaan tuoda esiin sitä totuutta, että miksi me pelätään sitä meidän oman mielipiteemme esittämistä niin paljon, että voisiko se olla sen takia, että me haluttaisiin äänestää kansan edun vastaisesti? Tai ehkä se on silleen, että jos me äänestettäisiin jollakin tavalla, niin meillä voisi olla työyhteisössä ongelmia. Mutta sitten taas korkeammasta perspektiivistä, niin onko meidän hyvä olla jossakin semmoisessa työyhteisössä tai ylipäätänsä missä tahansa yhteisössä, jos me ei saada tuoda sitä omaa mielipidettämme esiimme. Me ollaan tuossa yhteisössä silloin vankeina. Niin. Tämä on semmoinen, että tätä kannattaa miettiä. Ja totta kai sitten, jos on tämmöinen niin kuin tilanne, että ei uskalla sanoa, että on vaikka niin kuin parisuhdetilanne sellainen, että ei halua semmoisia riitoja, mitä tämmöinen niin kuin äänestäminen voisi tuoda, niin taas on ensinnäkin syytä miettiä, että kannattaako olla sellaisessa parisuhteessa. Mutta tässä on myös se, että voi totta kai jättää äänestämättä tai sitten tehdä sen valtuutuksen sieltä, että okei, niin kuin, että tämä päätöksenteko, tällä hetkellä äänestäminen, niin mä en sitä itse halua tehdä, vaan mä haluan valtuuttaa tuolta jonkun toisen henkilön tekemään päätöksiä. Ja tämä joku toinen henkilöhän voi olla ihan niin kuin istuva kansanedustaja myös. Ja tämä Ekanin tulevaisuuden hyödythän tässä on semmoisia, että tämä on käyttöön otettavissa asteittain monille eri tasoille, ihan niin kuin eduskuntaan, kunnallis- ja aluepolitiikkaan. Ja tämä malli, kun tämä valmistuisi, niin tämä olisi helposti kopioitavissa myös ulkomaille. Ja kansanedustajat saisivat tästä Ekasta sekä avustajan että vahtikoiran. Eli kun mä mietin vaikka itseäni, eihän mä nyt tiedä tuolta niinku suurimmasta osasta asioista niinku riittävästi. Että mä voisin tehdä varmasti semmoisen päätöksen, että mä tietäisin, että okei, tää on se oikea ratkaisu. Et kuvitellaan vaikka, mä olin eilen tämmöisessä tilaisuudessa, poliittisessa tilaisuudessa, ja sieltä tuli yleisestä, nostettiin käsiä, mistä puhuttiin niinku kehitysvammaisten asemasta tässä yhteiskunnassa. Mä en oikeasti tiedä siitä riittävästi, että mä osaisin siitä tällä hetkellä niin kuin tehdä hyviä päätöksiä. Mutta tästä voisi tullakin tämmöinen niin kuin äänestys tuonne Ekaan, tähän Ekan järjestelmään. Niin siellä on tosi paljon tämmöisiä henkilöitä, mitkä omakohtaisesti tietää
näistä vaikeasti vammaisten asemasta, tai kehitysvammaisten asemasta, paljon paremmin kuin minä, niin mä saisin sitten tuolta ekasta poimia silleen, että ei vitsi, täältä löytyy semmoista viisautta, jota mä oon kaivannut tämän asian suhteen, niin minä kansan edustajana tai ihan yksityishenkilö, niin totta kai valtuuttaisin sitten tämmöisen henkilön, kuka tietää asiasta paremmin kuin minä, niin käyttämään sitä minun valtuutustani. Tai sitten jos olisin kansan edustaja, niin sitten niin kuin äänestäisin tämän henkilön niin kuin apujen perusteella. Ja tämä olisi tosi upeaa, että kun tämä malli luotaisi, niin kaikki kansanedustajat myös liittyisivät tähän näin. Eli me nähtäisiin sitten tosi hyvin sille, että okei, että mitä nämä niin kuin kansanedustajat, mitä mieltä he myös ovat näistä asioista ja miten hyvin he sitten niin kuin toimivat jatkossa niin kuin näiden omien vaalilupauksiensa mukaisesti. Että olisi tosi upea vahtikoira myös. Ja tämähän voitaisiin luoda jopa alkuun sille, että kun tämä tulee tämä malli, niin luotaisiin, niin kuin kaikki lähtisikin mukaan sille, että niin kuin tähän ekaan, että valtuuttaa alkuun sen oman kansanedustajansa, ketä on äänestänyt. Ja sitten alkaa pikkuhiljaa, kun huomaa sille, että tämä kansanedustaja äänestää vastoin sitä omaa tahta, niin alkaakin pikkuhiljaa purkamaan sitten niitä valtuutuksia. Niin tällä tavoin niin meillä olisi tuommoinen tosi hyvä vahtikoirajärjestelmä myöskin. Eli tämä alkaisi korvaamaan samalla näitä vanhoja toimintamalleja, eli toi virkamies, koneisto ja loppareiden valta, niin se alkaisi automaattisesti purkautua tuolla. Ja eli puolueet ja niitä ohjaavat tahot tulisivat menettämään valtaansa. Ja ainakin oman niin kuin tämmöisen niin kuin ajatusmaailmani mukaan, mitä mä tätä on fiilistellyt, niin tämä tulisi karsimaan paljon tuommoista byrokratiaa ja haitallista lainsäädäntöä ja varsinkin tarpeetonta työtä ja resurssien haaskaamista. Ja tämä tekisi väkisinkin sen, että kun tämä kansan mielipide tulee tosi voimakkaasti esille, niin tämän meidän valtiollisen median, niin se olisi pakko muuttua moniäänisemmäksi, jos se haluaisi vielä jatkaa olemassaoloaan. Eli niin kuin, se olisi mikä parhain juttu, mikä positiivisin juttu. Tässä saattaa olla, että mulla unohtuu jotakin tärkeitä asioita, joten suosittelen, että käytte katsomassa tuolta meidän kotisivuilta vielä tuo kristallipuolue.fi kautta eka sinne tätä on avattu kanssa niin kuin tekstimuodossa. Ja tuossa loppuun on totta kai tuommoinen kiinnostaako yhteistyö kohta. Eli jos tykkäätte tästä ideasta, niin totta kai jakakaa eteenpäin tätä. Ja tämä on kaikille muillekin puolueille totta kai kopioitavissa, että tämä olisi tämmöinen ihan yhteisprojekti, mikä olisi aivan upeata saada otettua käyttöön. Että kyllähän taisi niin kuin koko kansaa koskeva. Ja yhteistyö myös siinä mielessä, että kyllähän tämmöinen niin kuin järjestelmä, niin tämä vaatii myös sen niin kuin teknisen toteuttamisen. Että jos siihenkin niin kuin jo nyt niin kuin lähtee semmoista yhteistyöideaa syntymään, että siellä on semmoinen henkilö, joka katsoo ja tietää, että okei, tämä nyt resonoi ja löytyy semmoinen itsellä semmoinen niin kuin tekninen osaaminen ja jopa tiimi siihen ympärille, niin ottakaahan ihmeessä yhteyttä. Koska tämä malli on kumminkin niin kuin omalla tapaa niin viisas ja kansan hyvää palvelua, niin mä niin kuin pystyn kuvitella, että tästä pystyisi ihan hyvin maksamaan niin kuin mukavan suurista kuukausimaksua sitten valtion taholta tulevaisuudessa. Ja sitten kun tämä on tämmöinen uuden ajan järjestelmä, niin totta kaihan tälle tulisi olemaan käyttöä sitten myös niin kuin kansainvälisestikin aika paljon siinä vaiheessa, kun tämä osoittaa toimivuutensa. Eli tämä voi olla, että niin kuin kaupallisessakin mielessä, jos tätä haluaa niin kuin lähteä tuotteistamaan tuolla tavalla, niin tämä olisi niin kuin aivan upea tapa toimia. Jes, musta tuntuu vähän siltä, että on kaiken sanonut, minkä mä tähän väliin muistan. Sitten sehän tässä oli vielä. Eli kun tuolla tämä eka alkaa nostamaan tätä kansan viisautta esiin, niin tämähän todennäköisesti tarkoittaa myös sitä, että sieltä alkaa nousta semmoisia tiettyjä henkilöitä esiin. Esimerkiksi vaikka terveydenhuollosta tai taloudesta tai vastaavista.
että tulee semmoisia henkilöitä, jotka, niin, joita kansa todella lähtee osaa alkaa arvostamaan, niin se on hyvin todennäköistä sitten, että seuraavissa eduskuntavaaleissa, vaikka silloin vuonna 2027, niin viimeistään nämä henkilöt saisivat jo niin kuin se suurta arvostusta tästä työstään, että heidät tultaisiin valitsemaan sitten ihan suoraan tuonne eduskuntaan. Ja sitä myöten tämä meidän poliittinen järjestelmä lähtisi paranemaan todella upeasti. Jes, nyt tuntuu siltä, että kaikki oleellinen ja tärkeä on tässä vaiheessa sanottu. Joten mun on aika kiittää ja niin, ei varmaan muuta. Kiitos. Moi moi!